Epä hei, mussut ja mulkut. Volvo 242. Turbo. Sporttimoodilla. Pitkä tie ja poliisi perässä. Katsotaan miten tässä käy. Mä kuvaa vähän kauemmaksi. Ops. Sori, se huutaa tässä takana, mutta ei auta mitään semmosia, ne poliisit on nyt joskus huuttaa. No. Rupaan jiitä, niin sit tulee kiire. Vau, sieltä se tulee. Oh. Pöks. Ups. Nyt mä jälleen kikkaille liikaa. Taas kone huutaa leipää, taas hiiri pois seestä. Pitäis päät... Ups, vau, vau. Ups, eikö siis... No! Xcode pois. Ei, se tule! Aha! Ohi ajot, saatana. Tää kamera saisi olla vähän fiksumpi kääntää, mutta kun... tuolla on ramppikin vielä kaikiseksi. Olis kiva nähdä tonne taakse, mutta... Jaha, mutta resoluutio on taas ihan hassu täällä. Tässä se pikanappa, jota se näyttäisi tuonne taas. Tai ehkä siinä onkin pikanappa, mutta mä en tiedä, mikä se on. Sitten mä voin tosta... Pop. Noin, ja sit käännän tästä. Se on jossain kaukana se. Oi! Nyt kävi kuulkaa sieltä, meni... Rengassärki. Olikohan se pollari sieltä vielä vai? Onko se... Mikäs se oli vapaa kamera? Shiftiä. C. No. Nyt katsoa mihin se poliisi on jäänyt. Täällä se on kaukana. Onko se myös särki? Hyvien tässä pääs karu. Poliisi, missä sinä oot? Täällä on jotain menossa. Tää täällä katollansa. Voi ihan hatsu juttu. Anna tosta... Ops, ei tuolta ku... Reload all. Lähteekö se sieltä suoraan... Chasing player. Alahan kulkee. Se on liian kaukana, et se ei hoksaa mua vai... sit piti painaa shiftia. Mennäänpä haastelemaan sitä poliisia, kun... Ei kiinnostanut kiinniottoa enää, niin... Mennäänpä kurkkaamaan, mitä se pollari täällä oikein... duunaa, kun ei... perässä pysyminen innostu. Pitkälle se jää. Panokaa meillä nopeusmittari puuttuu tästä, mutta... Enkä mä tein väärään suuntaan. Ei, helvetti sentään. Mä en osaa käyttää tätä sille, että se... Ei se näin kaukana kuin se poliisi ollut. Ja tässä kävi kuulkaas niin, että mä nyt ajan... Lukkojarrutus ja... Käsijarru vielä pohjoa. Pistääs... Länsilaatikka kuuteen kulkuun. Mä oon saanut mutrua tonne kylkeen, vai näinkö mä näkyy. Länsilaatikka uuteen kulkuun. Tässä voidaan sillä aikaa katsella vähän kuvakulmia. Ups, tässä ei paljon hirveästi passaa tuota lähteä. Kärpäne! Hirveästi lähtee liirailemaan, se on heti. Heti nuri. Tai ei nurin ole, mutta lähtee hanskasta. Ja mä taas väärään suuntaan voi... Oh.
Ei, nyt näkyy jotakin tuolla. Vai näkyykö? Kyllä siellä joku hämöttää nyt. Siellä se poliisi on. Miksi se ei tee mitään? Miksi se vaan möllöttää? Mä tulin täältä toiselle puolelle. Nyt vähän. Mä unohdin, että mä siinä jos spawnasin sen uudestaan, niin sehän meni tonne. Nyt meni muuten rikki jotakin. Mä spawnata, että mä sen tuohon uudestaan. Kyllä, kyllä. Hei, pollari. Yks. Eikö kiinnosta? Eikö kiinnosta? Eikö kiinnosta? Hei. Pollari. Nyt sä jäät kiinni mun puskuriin. Ei sitä kiinnosta. No, käydään yppämässä rampista ja katsotaan mitä sitten. Leijääks sitä ensi kerralla. Tai vähän tosta, ups, kohta hypätä mistään kun... Tämä vauhti varmaan riittää. Nätti tämmönen hidas jarrutus jo. Vaihtaan kamerakulma taakse, niin nähdään mihin mennään. Tästähän me keksitään vaikka mitä hienouksia. Ehkä. Whee! Semmosiin kuvia tunnelmia. Niin on 22:lle terveisiä. Heipä hei.